it is said that the light that moves to rest. Tuo valo, joka liittyy vaakaan, sanotaan, että se on valo, joka kulkee kohti lepoa. And what is this rest? Ja mikä tuo lepo oikein on? It is said this is the light that oscillates until a point of balance is achieved. Sanotaan, että tuo valo värähtelee niin kauan, että tuo tasapainon piste on saavutettu. Very important sentence for us to contemplate, that this light oscillates until a point of balance is achieved. Tärkeä asia mietiskellä tuota värähtelyä, että tasapaino saavutetaan. There are these two lights. We can see the light of the soul, which is affecting upon the light of the personality and makes it be more active, and then going towards the point of balance in the center between the two lines of force. Ja tuo valo saa meidät kulkemaan kohti tuon kahden suuren voimalinjan väliin. Libra is governing the path to Shambhala, and that it means vaaka pitää yllä Shambhalaan liittyvää tai kulkevaa polkua. Ja sitä tuo kaikki tarkoittaa. So we can think about the Shambhalic light, what it does to the lower lights. Voimme ajatella Shambhalan valoa, mitä se tekee alemmille valoille. It is the light which is distinguished by a moving up and down. Ja sitä valoa, jota kuvataan sen laatua, joka kulkee ylös ja alas. So we can think about this Shambhalic effect, which is hitting the lower and then makes it oscillates. Ja voimme ajatella tuota Shambhalan valoa, joka ikään kuin iskee alas ja saa sen värähtelemään. But of course, when we talk about the lights which are related to the different astrological signs, it's again a science for us, the higher science, and we have to contemplate about the whole idea of light. What does it mean? Kun ajattelemme eri valoja, jotka liittyvät eri horoskooppimerkkeihin, meidän täytyy todellakin pohdiskella niitä, että ymmärrämme, sillä valoja on erilaisia. So this sign of Libra, it is the sign of balance. Vaan merkki on tasapainon merkki. In Egypt, these great goddesses were there are at least 3 of them, which are there are actually more than 3, which are the goddesses which are illustrated the way that they have the wings, which indicates the element of air. Egyptissä on useita jumalattaria, jotka liittyvät tuohon, jotka kuvataan tällä lailla siivekkäinä ja liittyvät siten ilman elementtiin. Here we have Isis, who has the feather on the top of the head, indicating about the truth and indicating also the exact point of equilibrium. Ja tuo sulka Iisiksen pään päällä symboloi tuota tasapainon pistettä, jossa on täydellinen harmonia. Egyptians, they were
thinking about walking the path of harmony and balance, which is the path of Maat. And Maat is also illustrated the same way like Isis. Ja tuo Maat on samalla tavalla kuvataan kuin Isis. Actually, I was saying wrongly to you, this is Maat. The Maat has the feather on the top of her head. Sanoin teille äsken väärin, sillä Maat on se, jolla on tuo sulka pään päällä. And sometimes they are mixed because there are some stories how Isis is related to this, how the heart is weighed and the feather is on the other side. The feather or Maat is on the other side of the scales when the heart is weighed, and in that process Isis is very much related to. That's why there are some illustrations where you see that feather, but this feather when it is on the top of the head of the goddess, that is then Maat. On tarinoita, joissa tuo totuuden sulka liittyy Iisikseen, hän liittyy siihen kohtaan, jossa sydän punnitaan totuuden sulkaa vastaan. Mutta silloin kun se on pään päällä tuo sulka, se on silloin itse asiassa Maat. Because this whole idea of balance or in everything in our life is something what must be reached. Koska tuo koko ajatus tasapainosta on niin tärkeä, että meidän tulee se saavuttaa. That's why contemplate about balance and the harmony. The great fourth ray, which is bringing us via the conflicts into the harmony. Mietiskelemme nyt suurta neljättä sädettä ja tuota harmoniaa. Neljäs säde, joka vie meidät kohti harmoniaa, tasapainoon konfliktien kautta. When we think about Libra and when we respond to Libran energies, very mundane level, very average ways, we can somewhat say that it is a kind of a simple and easy sign. Kun ajattelemme tällä lailla perinteisesti tai maallisesti katsottuna, niin vaaka kuvaa ikään kuin tämmöistä hyvin helppoa merkkiä. The sign of rest. I think you have heard about it. Tuon tällaisen levon merkkinä, sitä puhutaan, olette varmasti kuulleet siitä. But the more you go into the energies of Libra and contemplate deeper about Libra, the more vast and more complicated sign it is. Mitä enemmän vaakaa pohdiskelee ja mitä enemmän syvemmälle menee, sen monimutkaisemmaksi koko merkki muuttuu. It has huge symbolism in it. Sillä on todella suuri symboliikka. It is one of the cardinal signs. Se on yksi kardinaalimerkeistä. And it is opposing Aries. Se on Oinaan vastakohta. And in that sense we can think Aries and Libra are only one sign because they are opposing signs. Ja toisaalta katsottuna Oinas ja Vaaka ovat ainoastaan yksi merkki, koska ne ovat vastamerkkejä. But let us contemplate now the harmony in our own lives, the harmony in the world. Nyt pohdiskelkaamme harmoniaa omassa elämässämme ja myöskin harmoniaa maailmassa.
Harmony within us is a kind of quality that brings a huge, deep rejoicing and joyful energy. Harmonia itsessämme on laatu, joka tuo syvään riemun ja ilon energian. We all are trying to reach the harmony between our different parts. Me pyrimme saavuttamaan jokainen meistä harmonian eri osiemme kanssa, and especially the harmony between the soul and personality, ja tuon harmonian persoonan ja sielun välillä. The soul tries to have the harmony with the warring personality, ja tuo sielu pyrkii saavuttamaan persoonansa kanssa harmonian. That's why I think it is also important for us to contemplate upon the quality of harmony. Sen tähden on tärkeää meidän myös pohdiskella harmonian energiaa. Important to contemplate. Very important question. Am I bringing harmony into the world? Tärkeä kysymys kysyä itseltä, tuonko minä harmoniaa maailmaan? We can question ourselves. How I am in the group. Voimme kysyä itseltämme, kuinka olen ryhmässä. Am I the harmonizing point? Olenko minä harmonisoiva piste? Or am I the one who is disturbing the group balance? Vai olenko minä se, joka tuo häiriötä ryhmän energioihin? How I am as a disciple. Kuinka minä olen, minkälainen olen oppilaana? Am I disturbing the ashramic peace? Häiritsenkö ashramin rauhaa? How I am really. Kuinka minä todellisuudessa olen? It is great energy to be achieved, and that's why the time of the Libra is
one of those things that, or times of the spiritual year that we could really contemplate that and trying to get within ourselves this quality of harmony into its activity. Ja meidän tulisikin erityisesti vaan energioissa tuoda tuo harmonia, laatu itseemme. When we think about this energy, the element of air, ja kun ajattelemme tuota ilman elementtiä, it is very difficult element to control. Se on vaikea elementti kontrolloitavaksi. It moves so rapidly. And in that sense, think about the qualities of or energies of Libra, because it is the airy sign. So Libran people have their imbalances in up and downs in that sense, even though the light is moving up and down, but the energy of air is not easy to take a grip and hold this airy quality. Ja tuo elementti ilma on erittäin vaikea pitää tasapainossa, ja sen tähden juuri vaaka-ihmiset, vaikka sanotaan, että vaaka on tämmöinen säyseä merkki, niin siihen kuuluu kyllä ylä- ja alamäkiä oikein roppakaupalla. So this triangle of air is also very important us to remind ourselves when we move into the energies of Libra. We are also then influenced by this air triangle. Kun me liikumme kohti vaakaa, niin meille tulee vaikutuksen alaiseksi myös tuo koko ilman kolmio. So the signs of Gemini and Aquarius. Tuon vaan lisäksi kaksonen ja vesimies. Maybe you have some planets in them. It's important to study them. Ehkä sinulla on näissä merkeissä planeettoja, on tärkeää niitä tutkailla. How they are affected this time when it is the time of Libra. Ja kuinka ne tulevat vaikutetuksi vaan aikana, and in what houses they are covering, ja mitä huoneita ne saattavat sitten hallita. So let us contemplate this somewhat very uplifting triangle. Mietiskelkäämme hetken tätä jollain tavalla kohottavaa kolmiota. And this uplifting quality of air, the Buddhi, because we really don't have a real element of air, not yet on earth. Meillä ei ole edes maan päällä kunnollista ilmaa, even though we have the gaseous plane, but we don't have the real air. Vaikka meillä on tuo kaasumainen kerros, meillä ei siitä huolimatta ole kunnollista ilmaa. But let us try to reach within us the idea of the Buddhi. Mutta koittakaamme saavuttaa Buddhin tietoisuutta ja Buddhin laatua.
Now we will talk about something which I think it's not very often contemplated. Nyt mietiskelemme asiaa, tai varmastikaan hyvin usein ole mietiskelty tai otettu huomioon. Mars is in detriment in Libra. Mars on niin sanotussa detrimentissä vaassa, eli alennetussa olomuodossaan. And what does it mean? We really need to think about. Se, mitä se tarkoittaa, meidän tulee todella mietiskellä. In Aries, Mars is exoteric ruler. Oinaassa on taas sitten Mars eksoterinen hallitsija. And Libran Venus energy. These two, the male and the feminine, are together. Ja tässä sitten taas vaassa Venus on hyvin voimallinen ja tässä merkissä ne ovat yhdessä. So personality can be very expressive in the sense that it is really bringing us to the lower qualities which have to be lived through when we think about the life of the soul and really left behind. Kun tuo Mars on vaassa, niin meidän tulee todellakin miettiä sitä vaikutuksia, millä lailla se saattaa saada asioita, joissa persona todellakin laskeutuu aika alhaisille tasoille ja ne täytyy sitten sielun vaikutuksesta korottaa. So when we have these exaltations and detriments and falls, they are always indicating us different stages. Kun meillä on noita korotuksia ja alennuksia ja heikennyksiä, niin meidän tulee ajatella, millä tasolla on. When we think about the life of the disciples, we think about the cross of the fixed cross. Kun ajattelemme oppilaita, me ajattelemme tuota kiinteätä ristiä. In that there is the interlude of readjustment. Tuossa ristillä meillä on ikään kuin tämmöinen välivaihe, jossa me uudelleen virittäydymme. Or struggle for liberation, taikka vapautukseen liittyvä kamppailu. So we need to contemplate now this Mars in the sense, and especially if you would have a Mars in the sign of Libra, to really trying to think what it does mean for you to how to make this detriment to be an exaltation, because that is always possible when we have those possibilities for us with these planets. So we can have also, if we really understand the energy of the sign, and also we are able to work the qualities of the planet into its higher responses, we can have the detriment in also in higher position, not only in detriment. Kun meillä on näitä alennuksia ja korotuksia, niin jos me pystymme vastaamaan korkeammin näihin energioihin,
merkin ja planeetan energioihin me saammekin sen muuntuman korkeammaksi koko värähtelyn. So this Venus, which is the exoteric ruler in Libra, and the Mars, we have this whole dilemma upon humanity, the masculine and the feminine and their relationship. Ja kun ajattelemme sitten taas Venusta, joka on vaan eksoterinen hallitsija, meillä on sitten tässä kaksi, mikä liittyy koko dilemmaan ihmiskunnassa, maskuliininen ja feminiininen. There is a law, a very interesting law which we can find in relationship to Libra. On olemassa laki, jonka me voimme mielenkiintoisesti saada, taikka se liittyy vaakaan. It is the symbol where the male and female figure are standing back to back. Tuossa symbolissa feminiininen ja maskuliininen ovat molemmat selin toisiinsa. And the male figure is holding above his head what looks like a shield or tray of silver. Ja tuon miespuolinen pitää päänsä yläpuolella tällaista kiekkoa taikka tarjotinta, hopeista tarjotinta kiekkoa. A great reflector, suurta heijastajaa. And then the female figure holds a loft of urn full of oil. Ja sitten taas feminiininen hahmo pitää urnaa, joka on täynnä öljyä. Interesting, oil is always related to the soul, and in alchemical process where we are really starting to work in our transformation into the solar or soul-infused life, then this magical oil is needed. Kun me työskentelemme kohti tuota transformaatiota, jossa sielu ottaa hallintaansa persoonan, silloin öljyä tarvitaan. This is so it continues this symbolism, but we will leave it here. I will just let us to contemplate these two symbolism: the urn with oil above the head of the female figure, and then the masculine figure has this silver shield above the head. So let us contemplate those. Ja nyt mietiskelemme näitä kahta urnaa, joka on täynnä öljyä, ja sitten tuo kiekko, hopeinen kiekko, joka on miehen pään päällä.
We will continue thinking about these symbolisms in the time of the full moon. Me jatkamme tämän mietiskelyä sitten täydenkuun aikana. So now we will turn ourselves into the heart of the planet. Nyt käännämme mielemme kohti planeetan sydäntä, the hierarchy, hierarkiaan. And we will salute the masters. Ja nyt tervehdimme mestareita. Salute your own master within. Tervehdi mestariasi sisäisesti. See him be seated in your heart. Näe hänet istumassa sydämessäsi. We salute Master Moria. Tervehdimme mestari Moriaa. We salute Master Kutumi. Tervehdimme mestari Kutumia. Salutations to Master Paul the Venetian. Tervehdimme mestari Paul Venetsialaista. Salutations to Master Seraphis Bey. Tervehdimme mestari Seraphis Beytä. Salutations to Master Hilarion. Tervehdimme mestari Hilarionia. Salutations to Master Jesus. Tervehdimme mestari Jeesusta. Salutations to the unnamed seventh ray Johan. Tervehdimme nimeämätöntä seitsemännen säteen Johania. Salutations to the three great ones, the Bodhisattva, the Manu and Mahajohan. Tervehdimme kolmea suurta ylevää, Bodhisattvaa, Manua ja Mahajohania.
Salutations to the 3 Buddhas of activity. Tervehdimme 3 aktiivisuuden buddhaa. And salutations to Sanat Kumara, our father in Shambhala. Tervehdimme isämme Sanat Kumaraa Shambhalassa. Libra is also the sign of the Christ. Vaaka on myös Kristukseen liittyvä tärkeä merkki. Peace is related to Libra, shambhalic peace. Rauha liittyy Vaakaan, tuo Shambhalan omainen rauha.
And the Christ is called the Prince of Peace. Ja Kristusta kutsutaan rauhan prinssiksi. Let us now stand within ourselves in alignment with the Christ as the Prince of Peace. Virittäytykäämme seisoen Kristuksen joukossa, rauhan prinssin joukossa. And let us say together, ja sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And welcome his presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Very soon we are having the moment of Equinox. Hyvin pian meillä on syyspäivän tasauksen hetki. Let us approach towards the great scale. Lähestykäämme nyt suurta, vaakaa puntaria. Imagine that your heart is weight. Näe mielikuvassasi, että sydämesi punnitaan. On the scale your heart is placed, and on the other scale the real disciple of the sun drops the feather. Oikea auringon oppilas pudottaa toiseen puntariin sulan ja toiseen
puntarin asetetaan sydämesi. You are the observer. Sinä olet tarkkailija. You are the one who witness. Olet se, joka on todistajana. Is the scale balanced? Onko puntari balanssissa? How is your heart? Kuinka on sydämesi? Is your heart as light as the feather of truth? Onko sydämesi yhtä kevyt kuin totuuden höyhen? You are standing before the sacred scales. Seisot pyhän puntarin edessä. And we start the silence. Aloitamme hiljaisuuden.
Happy Equinox to everybody. Oikein hyvää tasausta kaikille. Tasauspäivää. Saturn is the highest ruler in Libra. Saturnus on kaikista korkein hallitsija Vaassa. We know that Saturn is always blamed and it is considered the kind of negative planet and great bringer of sorrow. Saturnusta pidetään negatiivisena planeettana ja surujen tuojana. But no, in Libra it is the highest ruler and the greatest of all opportunities, really the leader or the one who is letting us to go forward. Tuo suuri johtaja Vaasa, joka päästää meidät eteenpäin. In the sense how we could think about Saturn and Libra, we could put ourselves into the illusion of time. Kun ajattelemme Saturnusta ja Vaakaa, me voisimme ajatella itseämme ja katsoa ajan illuusioon. Saturn is called the Lord of Time. Saturnusta kutsutaan ajan herraksi. It is also called the planet of opportunity for disciples. Ja sitä kutsutaan myös mahdollisuuksien planeetaksi oppilailla. So how the time is opportunity? Kuinkas aika on sitten meille mahdollisuus? It is important to gain the right comprehension of the time element. Ja meidän on tärkeää saavuttaa oikea ymmärrys ajasta. When we reach the time of Libra in our pilgrimage through the spiritual year, this time is very good time to contemplate about the inner schedule, the plan that the soul has been laying for us. Kun saavutamme tämän hetken henkisessä vuodessa, vaan hetken, on hyvin tärkeää, että katsomme aikaa ja sitä sisäistä ohjelmaa, suunnitelmaa, jonka sielu on meille asettanut. This great inner being who is holding the scale of time, tuo suuri sisäinen olento, joka ylläpitää tai pitää käsissään ajan puntareita, or the great goddess of truth, taikka tuo suuri totuuden jumalatar, the goddess of justice, oikeudenmukaisuuden jumalatar. Important time for us to really consciously look now the year. Erittäin tärkeä aika meidän tietoisesti katsoa vuotta. This time is interesting in the sense what we can always see in humanity, because this is the time to make the kind of decision again. Tämä hetki on tärkeä hetki tehdä eräänlainen päätös. This decision for and towards the more spiritual life and more conscious spiritual life. Ja tässä hetkessä tulisi tehdä päätöstä yhä vain syvempään henkiseen elämään ja vielä tietoisempaan henkiseen elämään. So when we look our own lives and the coming, we can say the coming half a year, it's going to go like deeper and deeper into the inner life. And if we are successful to really catch up now the thought, the vision we've sent forth in the spring equinox, we should now catch it, remember it, and then enhance it, nurture it further, so that in
winter solstice we would be able to birth forth something from within. Ja nyt on erittäin tärkeä hetki ottaa kiinni siitä, mikä lähti liikkeelle oinaassa, muistaa se, tukea sitä, ravita sitä niin, että se jokin voi syntyä sitten talvipäivän seisauksessa konkreettiseksi. This is also a very quiet moment. Tämä on hyvin hiljainen hetki myöskin. The moment to listen. Hetki kuunnella. The angels are near. Enkelit ovat lähellä. For a while, a few minutes, let us again go into the point of the center. Ja muutaman minuutin ajan menkäämme taas kohti keskustaa. And look towards the coming half a year. Ja katsokaamme kohti tulevaa 6 kuukautta. And the truth within. Ja tuota totuutta sisäisyydessämme. Let us listen. Kuunnelkaamme. This sign is also a sign of marriage. Tämä merkki on myöskin avioliiton merkki. The marriage with the soul. Avioliitto sielumme kanssa. And let us take it seriously. It is not just a talk. Ottakaamme se vakavasti, se ei ole ainoastaan puhetta. In this sign we are married with the angel. Tässä merkissä meidät vihitään enkelin kanssa. And thus this week is called also the week of angels. Ja niin tätä viikkoa myös kutsutaan enkelten viikoksi. Archangel Michael's day is nearing.
Arkenkeli Mikaelin päivä myös lähestyy. We will talk more about this in the full moon broadcast. Puhumme tästä vielä enemmän täyden kuun lähetyksessämme. But isn't it a strong time, because the full moon is going to be in 3 days. Ja tämä on voimallista aikaa, sillä täysikuu tulee olemaan 3 päivän sisällä. Saturn is called by Madame Blavatsky, Archangel Michael. Saturnusta Madame Blavatsky kutsuu Arkenkeli Mikaeleksi. So let us ponder all of this and welcome angels into our lives during this coming week, and when we contemplate consciously and very seriously what it is to be done during these coming months. Kutsukaamme enkeliä kanssamme, ja varsinkin nyt tässä tulevassa viikossa, jolloin meidän tulisi erittäin tietoisesti nyt pohdiskella näitä tulevia aikoja. And let us say together, sanokaamme nyt yhdessä. May the holy ones whose pupils we aspire to become show us the light we seek. Give us the strong aid of their compassion and their wisdom. There is a peace that passeth understanding. It abides in the hearts of those who live in the eternal. There is a power that maketh all things new. It lives and moves in those who know the self as one. May that peace brood over us, that power uplift us, till we stand where the one initiator is invoked, till we see his star shine forth.
May the peace and blessings of the Holy Ones pour forth over the worlds. So, dearest friends, we are coming to the end of our little meditation alignment broadcast. And after this, the last piece of music, we will continue with the group of Blue Rose sisters and brothers, and we will now invoke the new name for the coming month. Me olemme päättymässä pääsemässä loppuun, ja kuitenkin tämän jälkeen vielä, tämän viimeisen musiikkiosuuden jälkeen, jatkamme sinisen ryhmän ruusun kanssa, sinisen ruusun ryhmän kanssa, ja otamme vastaan uuden nimen tälle kuuluvan nimeen. And we welcome all of you. If you just want to meditate with us, it's not it's open for everybody who would like to continue a little bit more. Ja tämä on avoin kaikille, jotka kenties haluatte jatkaa kanssamme mietiskelyä. So we will wish you a beautiful Sunday. Toivotamme teille kaikille ihanaa sunnuntaita. Beautiful coming month. A lot of insights. Kaunista, ihanaa tulevaa kuukautta, paljon sisäistä näkemystä, a lot of silent walking ja paljon hiljaista sisäistä kävelyä kaikille. Now we will just say namaste for those who are now leaving us, ja kaikille teille, jotka nyt jätätte meidät, toivotamme namaste.
Welcome, dearest sisters and brothers. Tervetuloa, rakkaat sisaret ja veljet. We will now have very short alignment and invocation for the new name. Meillä on nyt hyvin lyhykäinen virittäytyminen ja uuden nimen kutsuminen. Let us start by aligning with each other. Virittäydymme toisiimme. You may visualize that you are a scale. Voit visualisoida, että olet itse puntari. Imagine Vergina Sol on your forehead, on your heart and shoulders. Näe Vergina Sol otsallasi, olkapäälläsi ja sydämessäsi. Align with the heart of the sun. Virittäydy auringon sydämeen. And let the energies of Libra pour through you and the group. Anna vain energioiden vuodattua kauttasi ja ryhmän kautta. Visualizing the chalice of Christ consciousness that we are building upon the middle plane. Visualisoi mentaalitasolle rakentuvan maljan muoto. The name for this month is very interesting. It is Shiva. Tämän kuukauden nimi on erittäin mielenkiintoinen. Se on Shiva. The auspicious one. Hyvä tekevä yksi. In that name, and again we just must be amazed how the name was coming for this month. This name is telling about how Shakti and Shiva are one. Ja taas voimme vain ihmetellä, millä lailla nämä nimet taas sattuvat näihin kuukausiin ja energioihin. Tässä yhteydessä Shiva tarkoittaa Shaktin ja Shivan ykseyttä. So let us now sound our name 108 times and we add Shiva with it. Lausumme nyt pyhän nimemme ja Shivan 108 kertaa.
And let us bless the group. Ja siunatkaamme ryhmä. I bless you, my beloved sisters, the mothers of the Christ. Siunaan teidät, kallisarvoiset sisareni, Kristuksen äidit. I bless you, my beloved brothers, the protectors of the Christ. Siunaan teidät, kallisarvoiset veljeni, Kristuksen suojelijat. Tomorrow we will have at 6 p.m. GMT a short meditation. Thus we start tomorrow the sacred approach, sacred pentagrammic approach to full moon. Huomenna kello 21 meillä on lyhyt mietiskely. Aloitamme taas tuon pyhän pentagrammin lähestymisen täyttä kuuta kohti. So I welcome all of you to meditate, and I will send also via the email the instructions of this coming approach. Ja myöskin lähetän teille emailin kautta tuohon lähestymiseen ohjeita. It is the same as it has been already. Eli ne ovat ne samat, jotka ovat jo olleet. And now we will just turn our consciousness towards the full moon, and we remember how powerful it is, how powerful time it is.
Master DK is always pointing out that we would be alert during the full moon. Thus there is like a secret door which is opening from the high above, and the energies, divine energies are pouring, and we should be the ones who are reaching them and distributing them forward. Mestari DK jatkuvasti osoittaa meille sen, että meidän tulisi olla täyden kuun aikana hereillä ja valveilla vastaanottamasta korkeimpia energioita ja säteilemällä niitä eteenpäin. So now, dearest friends, we will wish you beautiful equinox day. Toivotamme teille kaikille ihanaa, oikein ihanaa tasauspäivää. And let us stand together, let us work together. Seisokaamme yhdessä ja työskennelkäämme yhdessä. Let us build the chalice for Christ consciousness. Rakentakaamme Kristustietoisuuden maljaa. Let us build the chalice for love. Rakentakaamme maljaa rakkaudelle. Let us nurture our Christ child. Ravitkaamme Kristuslastamme. And lots of love to all of you. Ja paljon rakkautta kaikille. Now namaste ja nyt namaste.